Viljeli vaatin. Hallitus on miljoonia. Ei mitään kipeä vastaan. En mä sitä tarkoittanut mitään. Ei oo kellään mitään vastaan. Pirkkaa saa mustakorttia halvalla. KK on vastaan ja kerran 5 euron. En tiedä kyllä vielä mikä on. Sukeutus. Sukeutamaan sitten, jalkapallon ystävät. Muistakaa arjen roppen. Jos on muu pankkeja, mutta olen sinut sinne, on mua kiinnostaa. Thank you.